itse. Se on vähän tarkka. No niin, näitä on vielä. Good knife is an expensive. It could be 50 euros, 60 euros, not 10 euros. But it's really important to have one when you... Don't burn your fingers, Bobo. Can it be? Oi, valta malta. It's okay. No. Bobo, where are we going? Look at your, look at your head. Show me the head. Mosquito. I'm going from there. I'm the bright. Stop it, Nila. Who to net? Looks funny. It's beautiful. County spiker. We are on the way to Kuninkatara Lavua, and this is the way, and it has a lot of rocks. And the time is about 8:26 in the evening. But the sun is up. This part has really just during last couple of years, because usually 5 years ago everybody drive up. And now it's the road has ruined so much that it can't be any. Highway. When it's like this time of year, and if you go to some swamp, there is no wind and there's just young birds and whatever, and there's no wind and this wet area like a ditch or something, it could be under that time. It got so much mosquito to video that it was awful. It's hundreds of big flying insect. Parma. It's quite well. Money, we are up.
It's beautiful. Look at all those rocks over there and there. Kaupunki on siellä. It's beautiful view. Oh my goodness, we're in top of the mountain. Bubu, does the net help? Yes, of course it helps a lot. Oh, hey. I don't get any mosquito bites. Pupa. No, no. Maybe it'll be different than this. I think there's no mosquito, no? Oh. Yes, there is. Oh. Tämä myrkky tai karkote on ihan hyvä, mutta yleensä käyn poistuttaa niitä niin mustana. Kyllä. Takana sotkii, että mä haikoin siellä. Niin, että monta kertaa tällä kesäisellä, niin on joku hitmikki pitkä. No niin joo, tuo latva tuolla nuora, ne menee aina. You read this sääskentäpon mestari. Joo, this is the world championship of the mosquito killer. Mosquito killer. Yes, he was my partner one time. Ai. How long does it take to kill the mosquito? I don't know, but the latest competition was 1999. Where's the spray? Close your eyes. Minkälainen hutti siellä tämä on? Aktive, hyttys Airsoni. Tarkoittaa hyttys. Okay. Oh. Can you show here? Off active. Minulla oli sellaista tämmöistä, jossa ei ole hajua ollenkaan. Se ei ole hajua, nyt. Tämä on ihan... Tämä haisee, tämä toimii. Semmoinen, jos on hajua, niin se onko se nyt. Mandariini? No. I think it's like made of mandariini. Paljonko se on nyt on pyörä? Puoli. 300 metriä jäljellä. Tuollahan jäkku jo. Tuosta ei voi olla ei muuten käytettäkö te mitoissa Intiassa jalkoja? Joo, paljon. Joo. Paljon. Mutta kaupungissa ei ollenkaan, koska siellä ei ole paikka. Kaupungissa on poista. Koko ajan. Ei, mutta siis tarkoitan because in Finland we use the meters. To use when to measure something feet. Or we use kilometer and feet. Feet. And kilograms. Do you use nautical mile or miles? We use kilometer. Kilometers, yeah. But meter is like 3 weeks about. For clothes and stuff, we use meters. Oh. Yeah, and plot of land, like we use feet. Feet, yeah. Suomessa on kaikki metrejä. Ai. Metrejä. Me emme. Mutta nyt kun me olemme Natossa, niin we are a member of NATO, we have to use, I'm joking, we have to use inch and feet and yards. Meilläkin on inch, feet, meters. Kun sinä mittaustamaan vaateita, sitten tulee meters ja sitten distance is kilometra. Onko se tänne? Mennään se täältä. No. Mutta sielläkin on, kato... They also have a fireplace there.
lots of rocks. Ai. This is beautiful. I love the view. Sunset is beautiful. And what are these house for? This one. Resting place? Fireplace, no. Fireplace. Ay, okay. Ja Ouna Soki. I saw. Liittimellä hyvä lähtö. There is a smoke over there. Somebody is burning something. Where? Over there. Smoke. Yeah. Joo, joo. Smoky. Mä menen katsomaan, onko siellä tulet. Ah! Careful, careful! So... what is the fireplace in Finnish called? Like this one? Slavu. Slavu. This is the Slavu. And we are going to... what is that? Roast some makkara. I've done. Mä tein kiehisen. No, mitäs tuossa? Kiehinen. Kiehinen. No ei tullut kovin hyvää. Bubu, it's better you do it. Kyllä siihen vissi joku kärkkuseen. On tossa. Otetaan tuosta vielä yksi. Noin. Tuommoinen. Tosi, Bubu, it's really important that we have a knife to cut the wood. Yes, yes. That's the reason why I want. Nyt sitten tuosta. Tulisiko tuosta hyvä kiehinen? Joo, täällä on sanottukin, että sen tavaran tiehun. Aha, you got a cut. Joo. Tavallisella henkilöllä on. Aha, joo. Täytyy katsoa sitä historiaa, mistä mä löysin. Can you blow it? Hei, sitten minulla on tämmönen... sellainen, tällainen. Make sure that it will happen. Tämä on tämmönen helppo varmistus. Tämä on niinku tämmönen epäreilua varten. Tämmönen, näin. What is that called? Se on semmoinen sytytyspana. Tämä on itse asiassa pahvia, jossa on parafiinia. Parafiini. Niin, ja tässä on sen kummempaa. Pahvi, jossa on, mä panen vasen tuohon nyt noin. Sitten, sytytään. No, iso haara. Onko se lastari? Säkö teet haara? Tämän tästä, mutta ei mennä hukkaan. Thank you for bringing us here, Raya and Vesa, because this is our first time making, second time making fire, but the first time in this place and also in the mountain, because, we have never been this far. Thank you. Tänne on vähän sinänsä vaikeaa tulla, jos ei tiedä, koska tänne on, ei täällä ole virallisia opasteita. Hei, tässä lukee, tämä lävy
Ulapidosta vastaa all time yö. And only the summer time. And winter time is same company Latu ja Reitti, joka tekee latuja. Ai, okei. Okay. Tänne ei pääse talvella kuin kelkalla. Ei varma. Niin. Se on tosi... Tekokone, joka niittää ja murskaa se heinän. Joo. Se murskaa tuon pieneksi panaiseksi. Mm. Lehmät syö ja lehmän suolisto repeää ne kuoleen. Ai, ei ole tiedä, hyvä. Että miksi, mikä. Mä oon nähnyt maanviljelijöitä tuolla maaseudulla, niin ne kerää niitä pois niitä tienväristä, ettei menisi maan. Okay. Koska se on heidän vahinkoa. Okay. Monet heittää siinä, että mitä se haittaa, niin siellä heinäpellossa on todella vaarallinen. Siellä lehmälle. Se tappaa ne lehmät sitten, ne kuolee, kun ne on niin pieniä alumiinipalasia. Se on tiny piste, nobody can see, ja tekonais, ja lehmä vaan ei huomaakaan, se syö. Ai ja sitten suolisto repeää. Se on aika epämiellyttävä kuolema varmaan. Kyllä. Sitten se on se vaara. Kallis tuotantoeläin, se lehmä. Tulee iso taloudellinen vahinko myös. Can you open it for me again? Noniin. Tähän. Be careful. Be careful, don't cut my fingers. I need my fingers. No, niin tuli. Here, Bubu, in between the mokkara. Noniin. Minä voin leikaa semmoista. Menikö sisältä? On. This is the chili one. Your chili says. One based stick. That's why I put the sticks on. Yes. You don't eat it. Huomaatko, että se puhelinkin on pinkki? Tai lila, mikä tuo. We are both pinkki. Ja Anja, Senia's young the girl is pinkki. Everything had to be the pink. I love pink and blue, so... Onko se tämä kana, fish kana. Or kana. Chicken? Kana. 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 It's a chicken. Yeah. How many persons you have so much food? So much food. And I was still saying to Stefan, let's buy some more yogurt type pudding. And he said, no, no, we don't have that much appetite. Yeah. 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 Täällä. Tulee aika hyvä ilma. Ei ole tuota noin niin. And now there is a fire, less mosquitoes. No ja joo, se tuli vähän. Ja sitten ei ole tuota tuulta ja aika lämmintä ja ei se täällä ole muita ollenkaan. Minun niin sinun pitää tuoda hintaa 2 makkaraa. Täältä päin. Itse, se on vähän tarkka. No niin, näyttää minä vielä. Good knife is expensive. It could be 50 euros, 60 euros, not 10 euros. But it's really important to have one when you are going to. Kind of place. No, we need to buy one. Good oil. One. Yeah. Sinä voi ota kuva. Don't burn your fingers, Bubu. Protect now. Oi, hyvä tämä. It's okay. No. This is how the tongue then. Keep the others. Yeah, that's all right.
I just do this thing. So I have gloves for this one. This is not bun. No, I have this one. This is the reason why I take this. That's so nice. Is it a fireproof? No, no, it's just a leather, but it's like a binder. It's quite good in isolation. Okay. Mm. The leather is always good. Mm. It's not plastic. So much better. This is sausage makara burnt in a real fire. Looks maestu. Good. Maestu. But that's on chili. Tama. Paprika, tama. Oh, tama just chili. Ei ole. Jos minä syön siliä, niin minulla nousee tukka pystyyn. Jos sinulla nousee tukka pystyyn, se on aika korkealla. Juukset ovat aika erikoinen. Niin kuin porolla on poron karva, niin se on semmoista niin kuin pipes. Niin, sille tulee koskaan kylmä. Uskomaton hyvä eriste se. Mm. 25% all lands in Finland. And it's on more than 50% of lands on Lapland. Okay. 50%. Yksi, kaksi, montako siellä oli tulipaikkaa? Kolme. Ja yksi niistä oli semmoinen, että vain... On sama kaikki. Kaikki. Very good. I want to take this whole thing. It is spicy. Really? No. Strong. If we eat, I don't know how to look at it. Ei kannata. Heti tulee hikinen ja sitten maha kipiä. This atmosphere is really different like after all. This tree is pressed by the snow during the winter and the shape turns to be like this because of the weight of the snow on the tree during the whole winter. You know what they call indicator? You'll be doing the wiper. Yeah. So this is the only change. And of course, if you hand, buy, because my car was the manual, I kind of went number of gear, one and two and button. But I think the most dangerous one is the walkway. Yeah. Better so. Because we look in a wrong direction. Like in Dublin, look right. And we look left. And we go across the road. Sielläkin on tollanen puu taas. Se on tosi kaunis. Voi olla, että se polku meni vähän ylempään. I think the one that we saw from far. But we can see now closer. Hei, onko se tämä Piura track? Pura? Puro? No, I think it's a cycle track. Pyörä, joo, kyllä. Siis täällähän on... Näissä paikoissa saa yleensä vapaasti pyöräillä. Suomessa. Ja Suomessa on niinku tällainen jokaisen oikeus, että sinä voit kävellä vaikka minun omasta sen metsässä. Sulla on oikeus siellä kävellä ja poimia marjoja. Okay. Vaikka se, että siis Suomessa vaikka omistat metsää, niin siellä saa jokainen suomalainen kävellä. Okay. Monessa maassahan se on, jossa toisen maalle ei saa ikinä mennä. Okay. Mutta Suomessa on tämmöinen, että... Tämmöinen vapaus. Niin, että semmoinen vapaus. Totta kai pihoille. Täälläkin on. Joo, se on muuten varmaan tuon... Auto. Tuon autoja. Etivi, joo. Ne on tuonut puita kenties. Okei. Okay. Tai joku ajellut täällä mönkiä, niin kuin sanotaan. Mönkiä suomeksi. Etivi. Okei.
Otetaanko kuva siellä? Se on tosi kaunis. Niin tuolla niinku tuon päälle. Kiipiäkö Stefania? Kiipiäkö tuonne ylös?